Se on vaan kohdistus. Kato, kun se... Nyt mä näen sut pitkin kenttää koko loppupäivä. Sieltä voi johtua siitä, että ne on ihan uusia nää kiinalippaita. Laitatko sinne jotain silikoni? Ei. Mä oon laittanut aina uusia lippaita. No kun kaikki nyt ei oo niin fiksuja. Se on sit siellä tila vitu Ruotsis, kun 300 venäläistä. Nyt tarvis toimia! Mitä liikkää? Kahve mölyy huuluu vaan kun juoksi. Valo, ala! Aa, pois. Sori, en mä kuulu. Peli ohi! Peli, käy! Viko tänne! Op! Osu! Tämä ambus on mun. Älä! No en mä nyt oikeesti. Mä haluun vielä. Haluutko? Mä haluun oikeesti. Ja lattiakin haluut. Ehkä jos yhenee. Yks on kyllä semmonen. Pikkulisko. Niin. Sit tulee sisilisko. Ja se oikeesti aika hyvä. Ei vittu, ihan tosta vaan. Kato, ihan tosta vaan kyllä vittu. Tu sä oot miettinyt. Mä oon koko viimein vielä miettinyt jotain heittelyä. Oi saatana. No niin, tässä on. Mitä? Kaikki on saanut.
Se on siellä jossain alha. Äijä osu heittolaukauksen. No niin, Miku, kikutus pois ja lähdetään menee. Sinne punkkeeri toisella puolella. Miku, etene siihen oikealle reunaan. Hyvä, tippu. Okay. Oliko se vika? Veli ohi! Vittu, kun oli tiukka vääntö. Vaa!